Ne on karkuu. Niin vaan. Mitä se Simpa söi nyt tänään? Sille mitä se Simpa tänään sen saalis? Mitä se oli yöllä? Se on varmaan sama. Ei kai se. Metsästääkö se Simpa useinkin? Se on ihan pentu. Se on ihan pieni. Simpa on jo iso. Simpaki on vielä pieni. Kyllä siinä tulee isompi. Onko sun teemmäsi? Kyllä se on semmoisen pieni peura metsästä. Joo. Perskele Simpa. Kyllä mä oon joskus kuullut, että missä tää on kuin isomman jäljiksen. Mä kyllä aika nopeasti se saisin kyllä. Siellä mä saan. Kyllä se olisit osannut koittaa, kun kai on. Iso. Tää Simba on ylpeä saalingasta.